Tervetuloa! Nelinpeli mulkaisu! Täällä taas. Tästä ei kauan ollut, kun me varas lähettiin. Kun lähdimme varkaisiin. Mm-hmm. Ja nyt me ollaan täällä taas. Eli Das Titanfall. El Titanfallos. El Titanfall. Näin, El Fallos de Titanos. Kyllä. Ihan koko versiota nyt kuule. Katsastamassa tässä. Ja PC:llä tietysti. PC Master Race. Mä siis miettii, että tässä tuli vaan mieleen, että kun nykyään tehdään kaikista tämmöisistä isoista Hollywood-leffoista, tehdään niitä, että sulla on niinku School of Rock, School of Cock tähän tyyliin, niin missä viipyy tämmöinen niinku pornoparodia pelistä, joka tämähän siis Titanfallos. Sä siinä. Eiköhän se ole kohtulos sieltä. The longest journey in my ass. Mitäs Diablo 3 Reaper of Souls? Niin, sieltähän se lähtis. Siitä luokkaa. Jaa, se on nyt, se oli siinä. Se on nyt kuule Titanfallin koko versio ja on nyt vähän tullut lätkyteltua tässä. Että on customi titania ja joo, ei ole ihan kaikkea kuule vielä avattu, että vielä sais pari leveliä vetästä, niin tulisi isompaa titania, isompaa asetta ja kaikennäköistä hauskaa, mutta eli oot se kuin pitkälle customoinut itsellesi niinku oman titaanin? Tää on se mun kustomoitu titaani ja se on ihan tolla perus torsolla, koska mä en oo vetänyt näitä kampanjoita läpi. Joo. Mikä on vaan siis oikeesti pelaat multiplayeria, niin, missä on vähän single player -höpytystä siinä eessä. Mä en oo nähnyt sitä. Haluatko sä pelaa jotain? Joo, näytä itse asiassa jotain siitä. Se on single playeria, niin. Tai multiplayeria single playerina niin sanotusti. Niin. Mm-hmm. No, sitähän mä pelaan. Näytä, kun niin. Siis silloin kun varas lähdettiin, silloin kun me kuvattiin se edellinen video, niin sehän oli vaan, että sulla oli ne kaksi pelimuotoa ja kaksi karttaa. Ei, oli siinä kolme. Oliko siinä kolme? Eikö niin. Siinä ollut kaikki? No, Attrition ja Hardpoint oli ainakin. Ja Titan varsin. Niin, Titan, niin se. Niin, se. Joo, niin, just se. Eli ja siinä oli kolme pelimuotoa ja muistaakseni kaksi kenttää, ellei ihan väärin muista. Mutta ei niinku kampanjasta tietoakaan. Ei, koska se kampanja on, kampanja on melkein olematon, voisi sanoa. Että se ei edes oikeasti ole mitään single player -kontenttia, niin sä vaan pelaat multiplayeria, mihin on tehty vähän alkudemoa ja välidemoa ja niin sit porukka höpöttää sulle siellä radiossa. Ja sit me venataan playereita, koska pitää löytää semmoinen sopiva kato peli, mihin me mahutaan. Eli käytännössä vielä muutaman kuukauden päästä, niin tätä ei pysty enää pelaamaan. Kyllä sitä varmaan pystyy aina pelaamaan, se vaan tuuppaa sut kato jonnekin sopivaan koloon sitten. Mut mitä jos se pelaaji? Mä oon siinä pelaamaan, okay. Come on, hei. Joo, kyllä tää sit miettii tätä arvostelumenestystä ja ymmärtääkseni myynnitkin ollut semmosia, että ei pitäisi sen suhteen olla ongelmaa. Nyt se vaan ilmeisesti tuuppas mut tänne IMC:n puolelle. Ihan julmasti. Okay. Ei mitään niinku, mulla ei ollut minkäännäköistä inputtia tähän hommaan, vaan se vaan sit päätti, että sä oot nyt hei IMC:n puolella ja sä pelaat nyt tän IMC-kampanjan sitten läpi. Ja niin kuin näette, ihan perus. Teillä on vähän alivoimaa. Perus hardpointti, eli tää on sitä tiettyjen pisteiden dominationia. Niin, dominationia periaatteessa on. Ja täällä mennään. Samat setit. Miksi siellä on nyt Titan Malmin? What is this bullshit? Mutta siis ytimeltään tää on, että ihan samat pelimuodot kuin Multiplagerissa. Yep. Ja ihan samaa meininkiä kuin Multiplagerissa. Yep. Mutta sitten välillä tulee jotain storybiittejä. Niin, sitten tulee tommonen setä, kuka huutaa mulle tuohon radioon. Me ollaan hävitty tää peli! Eli siis multiplayer sedällä. Multiplayer with a dude. Eli seta on ainoa ero. No siis periaatteessa, miten mä oon ymmärtänyt tän. Tää on ensimmäinen kerta, kun mä kokeilen sitä singleplayeria, koska se singleplayer on ihan olematon. Ei tässä oo singleplayeria. Niin siis näin mäkin oon ymmärtänyt. Jätkä on kyllä kohta kuollut. No jää. Kuuntele setä. God fucking... Hyvä. Puheltiin tossa just niin kuin aloitettiin kuvaukset, että kyllä se on, mikä on kova gruntitappaja. Mä oon paras gruntitappaja koko tässä pelissä.
Pilottien tappaminen ei ole meikäläisen alaa, mutta mä osaan noita käveleviä maalitauluja kyllä napsia tuolta niinku aika huolella. Ja tosiaan, jos on niinku ei ole sillä se ei Titanfall ole silleen niinku... Niin, siellä on video, you can watch, missä nyt vähän enemmän käytiin läpi noita, muistaakseni ainakin näitä niinku tämmösiä perusydinasioita, niin ehkä nyt niihin ei puututa tässä, kun ne on jo niinku rekkarissa niin sanotusti. Niin. Katsotaan nyt vaan, miltä tämä koko versio näyttää. Mutta täällä on siis normi-ihmisiä pelaamassa ja sitten on näitä täysiä vatipää näitä. Niin, tykiruokaa. Kyllä. Jotka on siis tekoälyn ohjastamia. Mitkä ei oikeasti ikinä tule saamaan yhtään mitään aikaa. Niihin ei oikeasti kannata hirveästi käyttää edes niinku aikaa niiden ajattelemiseen. Niin ja siis toi on se, kuitenkin se olennaisin juttu tässä, että jos noin grantit ampuu sua, niin se ei näytä sitä kohdistinta silloin. Niin. Mutta jos ihmispelaaja ampuu, se oli toinen pilotti, niin siinä tulee sinne punainen nuoli, että mistä suunnasta se tulee. Et sen lisäksi, että sä pystyt paikallistamaan, mistä suunnasta ammutaan, niin se on myös indikaattori, että se on toinen ihmispelaaja. Niin. Tuommoisen jonkun tekoälygruntti, tykiruoka, pilipali, hassupyllyn sijaan. Niin. Toi serbi. Tämä oli oma. Mä oon ihan niinku tutkalla, mitä tässä tapahtuu. Missä kaikki viholliset ees on? No on ympäri jossain. Ne on jossain. Nyt ainakin teidän B:tä viedään vihollisille. Aha. Joo. Hei, jätkä tappos. Niin, tapoinkin. Heitin sinne pari satchel chargea ja sitten räjäytin. Ja sitten mun friendi heitin loput. Eli yhden dude. Vittu, no se säikähtää, kun näkee tommosen saatanan predatorin yhtäkkiä tosta. Kaikki siis double siinä. Jump, vertical, bunny hop. Kaikki. Siis kyllä tää niinku pikkuhiljaa rupee, noin paitsi nyt tietysti heti, kun mä sanoin, että niin. Pikkuhiljaa no, mutta siis toi wallrun juttuhan on se, mikä on tossa olennainen. Niin, tuplahypyt, wallrunaaminen ja sitten... Tätä mä en muuten tainnut varsinaisesti edes hiffata silloin, kun tehtiin se kokeilu. Juttu, mutta sä pystyt vaihtamaan suuntaa suoraan ilmassa, lennossa, jotakuinkin. Jossain määrin joo, et niinku... Headshot. Speedrun loppuvuossa palaseksi. Kyllä. It was in a song once. On the internet. Mm. Hei, meillä on kaikki hardpointit ja me viedään tätä aika heittämällä. Nyt tiputa toi titani jonkun päälle. Joo. Runtti. Jos olisi ollut ihmispelaaja, mä olisin kuollut jo. Ei hetkeä olisi. Ja jos muuten sitä ei tapahdu, niin teille saattaa olla luulla semmonen... Ei! Se oli... Ei se kaukana. Titanfall plus... Ei. Mut katsotaan, jos se tapahtuu. Toivotaan, että tapahtuu. Mut jos ei, niin meillä on futagea. Mistä? Titanfallista. Niin! Mitä sillä voi tehdä ja saattaa olla tarpeen... Tää on vaan noin jos. Oi, serpi, mä tipuin. Jos tässä nyt ei tapahdu jotain... Mä tipuin koko mapista! mitä me toivotaan, että me voitaisiin teille näyttää, niin ei hätää. Lopputekstien jälkeen saattaa tulla jotain... Niinpä tietysti. Tällainen pieni slice. Kyllä. Slice of beauty. Ei taas tehdään Mikasta naurunaalne. Miten niin? No se sattui sun kohdalle joo, niin. Mutta olihan se mun, hieno. Mun kustannuksella pilaa. No voi yhy. Pizzaillaan taas. Jätkä on kuollut multiplayerissa. Moi sua poloista. Feels bad, man. Vittu. Titanin vittu. Siellä se kärkki. Lähe mene sinne, se on siellä. Tyy tänne. Kohta se lähtee sieltä. Niin, katsotko, se koittaa ammuskella mua. Ja nyt sieltä tuli. Oi. Nothing to see here. Täällä on joku vihollinen. Kiinni ehkä jossain. Se on spooky. Hehehehehe, tolleen vaan kato no-scopella sniperille. Täytyy myöntää, että mä luin hyvin nopeasti, että se luki Bodari 1987. Hyvinkin mahdollista. Täällä aika paljon suomalaisia näkynyt itse asiassa. Mikä se oli äsken, joku Commander keksi? Kommando keksi. Pääset. Etsiä. Mä yleensä jään... Sä pääset, sä teet sen, sä pystyt siihen! Niin no. Oh. Ota sitä läpsykankkuu! Ota! Sitten ladataan. Lataa sitä läpsykankkuantajaa! Hyvä. Muhahahaa! Sitten kike. Ja sit...
Tiputa jo tiputa tästä. What the f... Vittu, ei. Mä ajattelin vaan, että mä tiputettuin ton mun oman taitoni sen toisen päälle. Vittu, se olisi ollut tyylikkäin niinku sessio ikinä tässä meidän. Niin, tälleen vaan sulavasti siis hypätään omaan titaniin ja sen jälkeen alkaa joo, siis titanin läpsykankku. Kyllä tämä jotakuinkin näyttää siltä pelit, joka silloin niin kun, jota lähdettiin varastelemaan niin hyvin pitkälti. Sillä erotuksella toki, että et nyt me ollaan niin syvällä tässä tarinassa. Ja, niin, ja niin, siis niin single playerissa niin tosi syvällä. Ja... Niin, joo, niin kun, niin. Deep inside setas ass. Kyllä. Ja ammuskellaan gruntteja mun plasmariflellä. Toivottavasti mä en taas juokse tästä kentästä alas, niin kuin äsken kävi. Toivotaan. Juokset, kato gruntien päälle vaan, näytät kuka on titani. Fuck you! Jaha. Game did the wrong, no joo. Splat! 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 Näin no. Näin kato hoidellaan noin perusgruntit silloin, kun ite on titan. Jaha, me victory! Voitettiin. Totta kai voititte, hei. We are the best around! Not tonight, mistä sä hävisit kaikki vihollista? Mihin ne on menossa? Niin, no, meneekö ne tuolla nyt sit kick? No joo, ne on siis enemy escape. Niin, ne on lähes karkuun. Meidän tarkoitus tuhoa se niitten dropshippi nyt. Nyt meidät pistää... Ei se oo tullut vielä. Se on tulossa. It is incoming. Nyt vaan metsästät gruntteja ja pilotteja. Nimenomaan kun... Pilottiin mä metsästän. Taidan saada suuren. Mutta nyt ne höpöttää tässä radioissa jotain tosi diippiä tarinaa. Joo, ei siis siltä kuulostaa kans. Sitten annetaan vähän läpsykakkua tolle. Ampukaa sitä. Ampukaa täysin. Kaikki ampuu täysin dropshippiin. Ei kere todellakaan tuhosta. Aika hyvin se ottaa kyllä lämää, joo. Siinä pitää olla melkein koko tiimi täys taitaneita, jos meinaat saada sen tuhottua. Niin ja kaikkien pitää olla silleen kohtuu hyvässä jemmassa jo siinä valmiiksi silleen. Pilot kills, hei! Neljä pilot kills, siinä yksi kuolema. Tää ei huono. Aika tää perus. Yleensä mulla on tuota assault ja defense pisteet paljon enemmän. Yleensä assault pisteitä, koska mä tykkään vaan mennä hardpointille kekkaamassa niitä pisteet sieltä. Ja aina heti kun menetetään joku, niin sitten saman tien uudestaan putkeen vaan. Ja siis vaikka tuossa on toi niinku hyvä meininki ja tuttu Titanfall-osasta, niin siis pakko kyllä sanoa, että oikeesti toi story yllätti. Toi siis niinku vetovoima ja millä tavalla se niinku... Syventävä. Joo, että miten se niinku kouras messii. Ja se twisti on ihan sairaan. Näin on, vittu. Setä olikin täti. Näitä meillä on käyty läpi siinä varaslaissa. Ei, noin burn cardin, mutta toi on mun mielestä hieno feature. Hyvin niinku oivaltava. Sä pystyt niin on kertakäyttöisiä niinku tämmösiä buffeja, mitä sä pystyt käyttämään matsissa. Niin tää mulla on, näitä saa randomisti, niin tässä on sitten vähän parempi sniper rifle sonar scopeilla, minkä sä voit laittaa sinne jonnekin näistä ja sit käyttää. Kolme voi olla niinku aina messissä per matsi. Tai sitten sun antititani weapon tilalle tulee toi Titan Hammer. Mikä on jepa. Ja sitten... Active camo. Niin, no siis se on vaan, mulla on muutenkin camo. Oliko se nyt niin, että siis sanotaan, että sä nyt otat tuosta niinku ton kolmen dekin seuraavaan matsiin, mutta se burn cardi on vaan sen yhden niinku, elossa olemishetken käytössä, vai koko matsin? Koko matsin mun käsittääkseni. Hei, se, kun siinä oli se tota... Jos heti alkuun yksi titani, niin onko se sillä kortilla saanut? Ei, no menee hehti. Nonni. Kuona ja tuosta taitaa. No noita ei ole kun noita ei ole kuin yksi. Mä sanoin, että satana tässä käydä. Herranjumala. Siis kun mä muistelen, että siitä oli ainakin silloin niin kuin kehitysvaiheessa puhetta, että burn cardit, tai sitä niin kuin vähän vaiheeltiin sen kanssa, että olisiko ne niin kuin sit, että jos kuolla korjaa, niin, niin kuin, voi. Niin, kyllä mulla oli, mä ainakin testasin tota... Burn cardina sitä, että mä sain satchel chargea silloin aikaisemmin, kun mitä mulla oli niitä, niin kyllä ne pysyvät niin koko matsin siinä. Okay. Eikä vaan pelkästään siihen yhteen kuolemaan asti. Mutta se voi tietysti riippua ihan noista eri tyylisistä cardeista sitten. Niin. Mutta ne on tommosia niinku
buffeja, mitä sä voit valita sinne. Mm. Ja siinä, kun valitsetko sä kuolet, niin sä voit käyttää jonkun niistä burncardeista. Mm. Kätkä oli matsi ässä hihas. Kyllä. Ja siis niin sanotaan. Ja sitten kun matsi loppuu, niin sitten se kortti palaa. Niin, niin. Jos sä toteet, että hihat palaa toinen puoli rullaa titaneilla yli, niin sitten on ehkä hyvä vetää tuommoinen Titanhammeri taskus tuolta ja antaa vähän läpsykankkuu takaisin. Mm. Koska se Titan ylivoima oikeasti tuntuu tosi pahalta, man. Feels bad, man. Mm. Siinä vaiheessa, kun se on niinku 6-6 ja toisella puolella on joku 5 titania kentällä ja omille ei ole yhtään. Niin, niin. Se on, tuntuu tosi pahalta. Ja siis, okei, okay, vaikka niinkin ironista kuin tämä on, että siis tämä kampanja tässä on ihan diipa-diipaa. Selittää tarina. Mm. Joo, joo. Niin, anyway, fuck you, Setä. Niin, vaikka tässä on tämmöinen, niin kuitenkin sit vastavuoroisesti tulee mieleen Baffa Nelonen, jossa niinku jengi jyygee sitä niinku yllätyksetöntä niin. Ja melko lailla sisällä ihan tämän vaan sen takia, että saa avattua niin tukkeineen. Kun ei siinäkään nyt itsessään, ei se ole millään tavalla niinku olennaista sen pelin kannalta. Se on semmoinen, että silloinkin kun mulle ne saveit korruptoi, mä olisin, että vittu, pitäisikö uudestaan vetää se niinku niin yhdentekevä höpölöpö niin uudestaan, niin siinä mielessä niin tää nyt on vähän niinku, että kumpi pahempi. Niin, siis sama patua. Siis mä veikkaan, että melkein kaikki ehkä tämän hommaa sen kuitenkin vaan sen multiplayerin takia. Joo. Niin, mutta sit taas herää väijämät se kysymys, että miksi edes olla se kampanja. Niin, mutta sit jos siihen olisi niinku vittuillakseen tungettu silleen, että sun pakko pelaa single playerin läpi ennen kuin sä saat jotain settiä, niin olisiko se sit ollut yhtään sen parempi niinku. Ei, mutta toisaalta sitten on se kysymys, että miksi tässä on multiplayer, joka on nimellä kampanja. No niin. Erikseen multiplayerista, mikä kans tuntuu silleen, että miksi niinku, why bother? No kai. Nohoin! EA:t vituttais, jos ne julkaisis vaan suoraan niinku multiplayer-pelin. Niin, ne on kokouksessa silleen, että on Baffassakin! It's so awesome, man. Siinä Baffassa koodis single player. Joo, siinä on neljä valkoista jätkää, ei kun 3 valkoista jätkää ja 1 musta jätkää, ja sit se on niinku totally original action adventure stuffs. No scope headshotti. Toi Wimsor vihaa sua tällä hetkellä mäkin paljon. Mäkin vihaas, jos mä olisin Wimsor. Mut onneksi mä en oo. Kuinka paljon sulla vituttais olla Wimsor nyt just? Aika paljon. Ota sitä, Wimsor! Ei, Wimsor, jos sä oot suomalainen, niin sorry! As my Titanic Falik D. Niin sanotusti. Falik D. Se oli gruntti, se ei ollut Wimsor. L2P. Learn to play! Taktiikka näyttää, mutta Titanfall. Ei näytä kuin TKTKA. Vittu, pistooli. Gigi. Mihin sä meet? Hei bro. Tappas. Ui, fuck! Koitin podcast sitä. Mä voisin burnaahan vittulakseni vaikka ton prosthetic legs. Mä en oo. Kortista. Mä voin juosta täysin. Oho. Mad speeds! Ja sit meidän Titanfall on valmis. Sä et tiputtanut sitten kenenkään päälle, niin. Sun piti tehdä se. No. Paljon sanoit, että kortteja mahtuu? 3, Deck. Siis 3. Ei, mutta siis, miksi kolme sulla voi backupissa? Siis, en mä tiedä. Oliko 30 vai 29? Mä katsoin just, että Deck on deck is full. Oliko se sitten 30? Niin, kun siis se mun, se vaan tarkoitti, että se mun deck oli, niin siis toi, mulla oli 3 siinä. Se tarkoitti sitä, että mun deck on full. Mä tapoin jonkun pilotin nyrkillä. Vituttaaks? Kyllä sitä varmaan pituttaa. On varmaan ensimmäinen kerta, kun mä onnistun jonkun pilotin tappamaan nyrkillä. Nyrkillä tapettava huora. Mm. Se on hirveän hyvä Tapani kansanbiisi. Anteeksi, Tapan koko kansanbiisi. Huumoria. Humor of hauskaus. Jätkää vitu koomikko. Näin on. Mikko, mitä nää tekee nää vitu vastustajat? Mä rupesin sit katsoa, että siis millään tavalla niinku sun skilleihin niinku tässä huomioimatta. Vähättelen, siis, mutta niin, mutta noin pelaa ihan vitu huonosti. Ja siis tommoset niinku sup, motherfucker! Niin. Onks siellä nyt kaikki niinku aloittelijoita paitsi sit sinä?
joka ei ole itsekään koskenutkaan tuohon yksin peliin, koska kuka vittu siihen koskis. Taktiikkaa, katon nyt. Mä, no niin, mä katon tosta seuraavaa, mikä se oli. Neljänneksi pienemmän levelillä. Ja sitten tässä on pari, ketkä on vetänyt jotain jo niinku ihan prestigeen asti sit niinku ja aloittanut uudestaan. Siis, taktiikka vetää tuolla nyt kärjes, mutta mitä tuossa äskenkin oli, niin yhden näytti olevan niinku jo 15 pilot killia. Mm. Et siellä on, nyt on fodderi. Siis me vaan raiskataan oikeesta toistiin. Niin. Rap. Can you feel my cock tonight? Kyllä. Taktiikka vetää vaan niinku one shot killen he. Mä en oo. Niin, mä oon vähän niin suunnitellut tän mun, kun mä sain vihdoinkin ne mä sain sen sniperin mun pilotille ja sit mä sain tän plasmariflen mun titanille, mikä on periaatteessa sniperi. Mitä kauemmin mä zoomaan tälleen, näet sä ton mittarin tossa noin. Niin. Se tekee enemmän lämää, jos sillä osuu. Mut itse mä menen. Antaa sille vaan läpsykankkuun. Mut niin, siis tässähän ei ollut friendly firea. Ei. Right. Viimsori kuoli. Viimsori. You will be missed. Kyllä. You are already missed, Viimsori. Tähän tapahtuu. Splat. Ja no challengeja tulee koko ajan. Joo, okei, se on hassu, että se ei näyttänyt tossa kuitenkaan, että mikä se oli se challenge, vaan lukee, että long haul. Niin, se on joku. Tässä on ihan sikana kaiken näköisiä, niin että pelaat tunnin tietyllä aseella. Niin kuin. Mm. Wimsor! Oi Wimsor. Mä en varmaan koskaan ennen pysynyt näin kauan aikaa Titanis hengissä, by the way. Au. Can you feel the Wimsor die? Vittu tota Wimsor ei kyllä varmaan vituttaa. Musta tuntuu, että Wimsor on nyt niinku... Bad day. Paha päivä. Challenge ei tulee vittu. Challenge complete. Mm-hmm. Mä saan varmaan joku 7 leveliä vittu tästä yhdestä matsista. Joo, hyvä mullakin se tulee. Joo, kyllä. Siis on, no nyt näette sitä ihan ehkä ounausta. Niin, vähän niinku suksessiakin, eikä vaan semmoista niinku jatkuvaa läpsykankkuun, niinku mitä se yleensä tulee. Plus et todennäköisesti Mika ei halua nyt kuvata tätä uudestaan, kun menee niin huonosti. Niin. Kai sulla on rekki päällä. Joo, toivottavasti. Hyvä. En mä sitä Dark Soulsiakaan sen takia halunnut kuvata uudestaan, että se olisi mennyt huonosti, vaan sen takia, että me missattiin ihan vitusti kaikkea. Mä niin odotan sitä virtahepo. Virtahepo kalenteria. Meikän koneella. Ei se niin hauskaa ollut. Keskittykää nyt Titanfalliin. Mä juoksin näitä vitu kranttien päässä. Keskittää Titanfalliin. Hyvä näyttää. Eti Wimsor. Joo. Soita Wimsorille. Hei Wimsor! Where are you? Tää on toinen leveli tässä samassa mapissa nyt jo. Yo Wimsor, I got these cheeseburgers, man. You wanna come share my cheeseburger with me? Wimsor! Jotenkin musta tuntuu, että aina kun ne saa yhdenkin Titanin kentälle, niin me tuhotaan ne jo saman tien. Fuck! Ora. Nyt joku. Se on siellä ineskenäs. Mä kävelin jonkun päältä. Kävelin senkin päältä. Mut hei, näin Titanfallia pelataan. Näin on. Mä en hirveesti vaan... Wimsor! Onko se Wimsor? Missä on Wimsor? Se oli Wimsor. Mä oon aika varma, että Where is Wimsor? Veti vitu loukis päälle ja... Where has Wimsor gone? Hävis. Se on jossa. Where have all the Wimsors gone? I can smell you. Se oli vaan Spectre. Splat. Sekin on vittu. On se kyllä hauskaa katsoa, kun tää niinku... Kaikki menee just niinku pitäskin. Nyt voi vaan tälleen antaa vähän... Viimeiselle vähän läpsykankkuun. Hop! Oho, nyt mun titani menee rikki. Too bad. Sen takia mulla on toi... superräjähdys sille. Jos joku rikkoo mun titanin, niin... Wimsor! Jos joku rikkoo mun titanin, niin se räjähtää sitten... Niin joo, se on se... Ala nuclear explosion. Joo. Mä automaattisesti ejektoidun sitten viimeisellä mahdollisella sekunnilla sieltä pois. Mä en tarvi itse edes välittää siitä.
Vepenion. Se ei ollut Vimsar. Se ei ollut Vimsar. Siis kukaan ei ole yhtä Vimsar kuin Vimsar. Ei. Eikä kukaan yhtä vitu taktiikka kuin taktiikka. Näinkin voi sanoa. Mikä virtuaalipippeli on tällä hetkellä? Siis niinku... Jäätävän kokoinen vittu. Kyllä. Täältä saatana Lauttasaareen asti vittu. Jos nyt et kutsuisi Titanin, niin se jäisi sinne kilometrin korkeuteen sen munan päälle. Vaan jäisi niinku taiteelle siihen kyrmän päälle. Kyllä. Näin on. Ja Mika käyttäisi sitä kortsuna, kun se raiskaa maailman. Mä laitan mun Titanin mun kyrmän päälle ja vetelen tota hiivetelen. Nyt vielä Titanit on päällä. Nyt Titanit. Ei, sinne päin. Ei tarpeeksi pitkältä. Takas Titanit. Ush! Thou art victorious. Mut nyt siellä on kaksi. Siellä on kaksi. Vihollista. Mut teitäkin on kaksi. Tai teitä oli kaksi. Niin meitä oli kaksi. Onko nyt Titanin taistelu? Paitsi et... Hylkäskö se toinen kaverinsa, vaikka se sun selustassa? Ei, se hylkäs. Oi vittu, tää on kun... Ei, se on mun niskas. No ilman kas. Ja mä hyppäsin pois sieltä. Like a chum, like a boss. Ja se on oma. Oi! Oi vitsi. Ho! Vepenion. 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 No ei varmaan pystytä tuhoamaan tätä kuitenkaan. 10 pilot killsi, josta ehkä 18 000 oli Vimsar. Vimsar, niin. Mitäs Vimsar, monta kertaa kuoli? 12. 12. Kaikki oli varmaan minä. Sori. Vimsar, jos, if you're watching, how did it feel, bro? Kato. Lähtee. Oi! Kaksi leveliä, mitä me saatiin unlockattiin. Mag Launcheri, uusi ase. Ja arkkikännoni Titanille. Eli mulla on pilotille ja Titanille uusi ase. Ja vitusti tuli, katsikaa näitä. Nonni. Hyvää työt. Kyllä. No, haluatko vielä näyttää tästä pelistä meille jotain? No siis... Voisin mä näyttää. Näytä jotain. Varmaan siis tätä on ollut niinku hauska kattoo, mut varmaan ollaan Sebon kanssa edelleen vähän nyt siinä mielentilassa, että kun ei vaan niinku... Ei tää on meikin. Ei sama mulla, että kyllä siis... On tässä kuitenkin, tässä on niin paljon enemmän sitä kodiperimää suhteessa siihen, mikä mulle on sitten taas läheisempää, eli se niinku Battlefield-perimä. Niin. Mitkä on kuitenkin siis kaksi eri maailmaa. Tsiika, niin. Lähti käyrällä, käyrät lähti nousuun Vimsorin takia. Lifetime average code 2.3. Aika jännä, että toi oli toi kampanjapuoli kuitenkin noin tommoset siis... Oli se niinku eri peto kuitenkin, kuin mitä se ei, siis... Se on tässä ei, on sitä samaa, nyt vaan se tuttiin osumaan semmoseen mutta, peliin. Niin, ehkä se oli vaan sit se yksittäinen peli, could be. Koska nytkin noitten puolella on kolme henkilöä ja meidän puolella on täydet, niin... Viimeisor on tuolla. Viimeisor on vieläkin siellä ottamassa läpsykanttua. Joo, please, jos jollain tulee ikinä Titanfallin kunniankentillä vastaan Vimsar, ja se ei ole suomalainen, niin kuin ei varmaan olekaan, niin please ohjatkaa se tähän videoon ja pyytäkää sitä kommentoimaan, jos se on huumorintajainen ihminen. Kysykää, että muistatteko kuka on TKT, muistatte TKTKa? Niin. Muistaa. Niin, koko elämässä. Niin, viiltänyt se jo handuun. TKTKa! Se on jostain, se tulee, toi nimi tulee Origin-accountin mukaan. Ja mä oon jotain sählänyt sen mun alkuperäisen kanssa. Niin, mutta Origin sählää vielä siihen päällekin. Niin, sählää se saatanasti. Jos pelaa vielä useammalla alustalla, niin kuin aika moni tekee, niin se kuitenkin linkkaa ne sun Origin-accounttiin. Niin. Että mulkin siellä on joku 17 vasaraa, mutta välillä on sotavasara, niin. vasara 13. Mitä se sanoo siellä? Mitä se puhuu? What you want? Your deck is full. Full of awesome! Hei, kato. You must discard or use your existing burn cards before you may earn more, hei. Jota jätkän niin, turhaa ambet paskaa siellä. Niin, no, noit vois kyllä discardaa ihan vitusti noit. Niin. Koska mulla on jo toi longbow. No en mä kato kiinnitä huomioon tämmösiä yksityiskohtia. Laitetaan se prostik legs takas sinne. Näin on. Jepa. 20 sekuntia. Kuva siimodo. Kyllä. Taitaa Vimsor olla kyllä... Ja se on. Saksalainen. Onko? Ein bit.
Verktekut. Hamav. Hei, mutta sä voit kirjoittaa sen chattiin. Hei, Joe Wimsar, www.nelipeli.com in a while. En kirjoita. ei sen välttämättä tarvii ikinä nähdä tänään. Ei. Mutta olisi se hauska, jos näkisi. Olisi se hauska. Onko se varsinkin, kun se ei ymmärrä sanoa yhtään niin, mitään. Niin, Dashain Melos, en ymmärrä, välillä tulee, mitä välillä tulee vaan silleen, ooo, Wimsar! Itsekin katsellut, kun lähdin tuolla muropaketissa siellä katoa Titanfall-ketjussa muutamia just niitä kovien pelaajien video, niin se on kyllä ihan eri peliltä. Nyt tulee lisää. Mutta. Täh! Kyllä se näyttää ihan kivalta, mutta ei se ole kyllä meikän peli. Mm. Siis, no kyllä, siis mitä puhuttiin tässä? Pakka sanoi, että mä dikkaan tässä. Niin kuin, siis tästä on puhuttu ja siis sullehan tämä kolahti. Niin, nämä on tosi niin kuin nopeita settejä. Sitten tässä tulee koko ajan semmoinen niin kuin yksi vielä. Mm. Että niin kuin, vähän niin kuin voitaisiin hanskaa. Jäät silleen niin kuin venaa siihen lobbyista, silleen ei voisi käydä röökillä tai jotain tämmöistä. Mutta sitten niin kuin, no helvetti, ei tässä ole kuin 90 sekuntia enää, niin sitten tulee taas seuraava. Mm. Vetää sen taas näin. Ja sitten, ei helvetti, mulla on parisataa expin päässä. Seuraava leveli, jos mä saan taas jotain uutta gearia. Niin. Ei, siis mä ymmärrän tuon, mutta siis vähän niin kuin puhuttiin ennen kuin pistettiin tuosta kamerat rullaamaan. Mm. Mulki on se, että toi niin kuin Battlefield-osasta korkeintaan keskitasoa. Mm. Aika niin kuin siis Even Steven siinä keskellä. Ja sit kattoo just vaikka YouTubesta niitä niin kuin superduper bäfäpelaajia, jotka on siis se ihan älytöntä meininkiä. Niin. Mut niitkin on viihdyttävä kattoo, mut sit mä toisaalta taas mä pystyn nauttimaan siitä pelistä taas niin kuin myös omilla ehdoillani ja omien kykyjeni sisällä. Ja omiin makuhermoihini osuvasti. Joku tässä Titanfallissa on. Samasta syystä ei ole koditkaan multiplayerin mulle koskaan uponnut. No se vaikka tosi monille, siis tuhansille, sadoille, tuhansille, miljoonille uppoo. Niin. Ja kyllä se niinku aina on pelaajia löytynyt ihan helvetisti. No. Joo, ihan varmasti. Mut nää on niin makuasioita. Niin, no. Ja vaikka mitä ihmiset väittäisivät, niin kuunnelkaa niitä, jotka tietävät paremmin. Kyllä siis Kodi ja Bäfä, ne on kaksi hyvin eri petoa. Mm. Burivit. Tää on. Mä vaan tikkaan, koska... Eti nyt Wimsar. Come on. Wimsar on kyllä se jossain. Tulee Wimsar payback. Se on jossain. Wimsar Rage Engage. Oh. Ihan niin kuin siellä olisi näkynyt pikkasen niin, kuule tuota... Predatori. Joku antoi meille vähän läpsykankkua äsken kyllä. Niin on. Toivottavasti se ei ollut Wimsar. Se oli Wimsar, se lähti karku, kun tajus, että sä oot sinä. Oh Jesus, teko. Sweet baby Jesus, run away. Mennään antaa Wimsar. Himmel, sukeltakaa. It's tiki-taka-kaka. Tiki-tiki. Täällä on joku homoilmassa täällä nurkassa. Ai ku ois ollut Wimsar. Harmillista, se oli vaan Bogart Company vai mikä vitun. Se oli Bodari 87. Bodari 87. Testo. Testomaan. Vittu kynäniska tällä hetkellä. Näppis on jälleen kahvia. Testo Wimsari sieltä. Mä oon kyllä... Vittu Wimsari burnannut koko vitu pakansa. No, bro, do you even lift? Kahden Wimsarin välissä täällä vittu pahasti. Missä mun klookki? Klookki! Fuck! Oliko Wimsari? Ei. Killer. Wimsar assistaa. Niin. Siis siitä on tullut assistentti. Eli se oli Wimsar, kuka osui muuhun. Niin oli. Jumalauta Wimsar. Tänne vittu huutaa. Mut se lähti pakoon. Niin. Se ampui vaan niinku vähän ja sit se lähti kikeen. Koska se oli silleen, että taktiikka too strong. Anteeksi saksaksi. Taktiikka est... Muy bien, nachos, machos. Mikä helvetti, mä en muista mikä se on. Stark. Stark on vahva saksaksi. Taktiikka es muy bien, Stark, winter is coming. Mm-hmm. Ihabe en taktiikka ihmi lehden kanssa. Ihabe eine Kugelballen in meine Lederhosen. Nein, taktik. Nein. Nein! Nicht scheisse Porn-Taktika, please! Nicht schießen, Taktika! Nyt ne on kaikki mennyt tänne toiselle puolelle. Käteni ovat puhtaat, älä ammu. Ich will.
Ich Wimsors. No. Siellä se tällä hetkellä istuu sauerkrautti perseessä ja kuuntelee Rammsteinia ja ahdistuu vaan. Et taas Suomi suolassa. Titanikin olisi ollut joku tunnin vissiin valmiina. Mm. Jatka vaan Hunta Wimso. Mä haluan tiputtaa sen mun Titanien päälle. Vittu, siis oikeesti, jos siinä onnistut, että sä oot tiputettua Titanin Wimsorin päälle, niin sä oot voittanut internetin. Jep. Fuck. Sinne päinkään. Mä en oikein tiedä, mihin tää voi tippua. Tää on niin siis tiettyjä paikkoja, mihin tää Titan ei vaan yksikästi voi tippua. Wimsor kattaa vaikka taivalko tätä kiistä. Näin! I got it, I got it. Mitenkään Wimsor lausuu sen niinku... Ai niin, mä vaihdan tätä asetta ja muokkaan sniperia meillä. Sulla on joku energia... Tesla-haulikko? Tesla-koilihässäkkä. Tesla-haulikko. Dah, Viders. Multiple titans in my ass. Ota sitä! Mike Tyson's punch out. Kyllä. Eject, motherfucker! Wow! Jep, ja mä tapon. Gluten baron. Nah, gluten baron! Mä kaikki jotain saksalaisia. Gluteini baronia ja kaikki. Yeah! Hello, Wimsor. Toivottavasti tää on Wimsor. Yum yum! Nein, taktik! Tää on toinenkin. Nein, taktik! Nein! Please, please. Please check chicken. Toista kaveria ei kyllä kiinnosta pätkääkään jeesaa. Yleensä niinku jos toinen rode oi sun päällä, niin... No kerkesin kuitenkin. Kyllä. Duumata sen. Eli kerkes antaa tarpeeksi läpsykakkuu silleen, että menee särki. Nyt on kyllä vähän ikävä Wimsori. Where you at, bro? Se on pakoilee jätkä. Auto Titan killed Wimsor. Ehkä se tippui siihen päälle, mutta vittu me ei vaan nähty sitä, koska mä kuolin. Niin. Siis se vittu, se todennäköisesti tippui siihen. Me tapettiin Wimsor vittu Titanfallilla. Kyllä. Mut kun se oli se Auto Titan. Niin, sitä on auto, se... koska mä en ollut siellä. Mut siis justhan mä tiputin sen niin. Siihen. Oot sä nyt vittu oikeesti tossa, että sä tiputit Titanin Wimsorin päälle ja me ei nähty sitä. Kyllä. Pystyks mistään nähdä sitä? Näkyy vaan siinä sen kilkämissä, mut me ei nähä sitä niinku. Nyt... Please baby, please ettikää Wimsor. Ja toivokaa, että se nauhoittaa kaikki sen pelit ja säilyttää tän forevers. What the fuck? Titan is attacking you, no shit vittu. Ne haittaa vittu, mä annan sille vittu läpsykankkuun. I have no idea what's going on. Niinku ymmärrän ton periaatteessa noin niinku titanitkin on tommosia siis eject! Niinku boom! Noise. Niinku low level to low medium level. Mut ne on vaan niin jotenkin munattomia. Ei ollu Wimsor. Mä käänsin joltain niskat taas. Mut se valitettavasti ei ollu Wimsor. Hyppää niska. Älä vielä. En mä vittu viiti, kun siellä on kaksi niitä. Mä katson, jos sä roikut toisen niskassa, niin toinen voi antaa sulle Wimsorin. Taitaa olla kolmas. Joo, niillä on nyt semmoinen aika hyvä Titan ylivoima. Niin, which is not good. Mut sulla on nyt se etu, että sä oot vihollislinjan takana ainoana. Jep. Pikkukartta kertoo meille, että everybody else is can like... Tapa! Vääh. Niin, mut siis kyllä tää on mun mielestä silti hauskaa. Tää on Titanfall. Hup. Ai se räjähtää jo. Fuck! About falling titans. It's gonna explode. It exploded. Onneksi ei ollut nuclear explosion tai mä olisin kuollut. Koska mä menin roikkumaan se, joskus räjähtää. Wimsor, missä sä oot? Oh Jesus! Taito. Yes. Ei saa. Ei se kaukanakaan ollut taas. Eli mistä tosiaan puhuttiin kanssa ennen kuin pistettiin nauha pyörimään, niin yksi näitä Titanfallin tämmösiä niinku klassisia skill-testejä on toi Titanfall, eli se, että sä saat tiputettua sun titaanin toisen pelaajan titaanin päälle, jolloin vihollisen titaani päästää kylmän pierun. Jep.
Ja se koettiin jo kerran ennen kuin pistettiin tää video pyörimään. Mä tapoin itteni taas. Oliko sulla joku vähän titanitykki? Joo, niin, mua on se titanin tappo. Rocket Launcheri taas vahingossa käytössä. No ei se mitään haittaa. No, tää on epähuomioista tulee tehtyä tommosia itsensä suolaamisia. Se on aika ikävää, mut... se haittaa. Voidaan mennä taas metsästään Windsoriiton. Ei ollut. Nyt tulee ylös kuitenkin. Joku vitun vara Windsor siellä. Jump kick militia. You ain't no Windsor, man! Mikä ei tunnu niin hyvältä kuin Windsor? Näin on. Ja se on parasta. Parasta hupia. Näin on. Windsor on niinku wasabipähkinä Esarialla ja titani kulli päällä kondomina. Jäi join. Räiskäpi muelimma. Kyllä näin on. Onko Windsor sisällä? Windsor! Benji Dorward. We miss you, bro. Mikä se oli? Benji Dorward? Benji Dorward. Just. Titania antoi mulle vähän läpsykan. Mm. Se on hyvä toi iso paha susimeininki tässäkö. Ja on silleen niinku... vähän käy kurkkaa ovi aukasta. Oh, sweet paper scissors! Hirveä fiilis pää silleen ja sytäkkiä silleen. Oh god! Nyt tiputat. Nyt! Sulla on... You can do it! Vimsor. You can do it! Ei. No. Ja tarinaa tulee taas. Niin tää on se kohta siin tota sä muistat sen. Mm. Siis se oli siis se, on, niin se niin. twistin jälkeen, mutta se oli se oikeesti se parta jätkä on sailon. Vitsi kun tajus sen mitä tässä tapahtui. Tää on siis uskomattoman syvä tarina. Kyllä. Siis se on vähän niinku Signs, Unbreakable ja Sixth Sense. Joo, Sixth Sense ja sit se tota leffa, missä oli saatana siellä hississä, spoiler alert, laitettu yhteen. Devil vai? Joo. Kato, menee tiukille. Joo! Team bonus kill tää alkoonpäätä. Vimsor oli siellä vittu kyllä. Oliks Vimsor siellä? Oli. Onks Vimsor inside? Ei vissi. Ei hassumpi taas. Hyvää työtä. Kyllä taktiikka voi vitti, se on meidän Titanfall-mestari. No teihin verrattuna kyllä ainakin. En mä Samista tiedä. Sami on ehkä Xbox Onein telannutkin tätä. En usko. Varma. Silloin se. Kolme minuuttia varma. Niin. Se voi pelaa sitä, jos se haluaa. Se voi. Mut kyllä musta tuntuu, että Samikin on vähän enemmän bäfämies kuitenkin. What? You never know. Mun mielestä se on hauskaa saatana välillä tuommoista kakofoniaa ja sit just se, että... Ei siis kun tääkin on se, että niinku mä... I understand the fun. Mm-hmm. Se ei vaan niinku sillai omaa makuhermoa, se ei vaan osu, mut niinku ei se tarkoita sitä, etteikö vois ymmärtää ihan täysin, että minkä takia toi niinku kolisee. Get one kill by dropping your titan on the enemy. Se on enemmän tiputin Vimsorin päälle titani. You win. Me ei nähty I won't win the internet. Internet's won. Ja sit tosiaan tossa videon lopussa se näkyy... ei, se näkyy videolla. Niin. Kyllä, se näkyy Vimsarin perspektiivistä. Siihen on taktiikka, siis siltä tuntuu olla Vimsar. Kyllä, kohta tiedätte, kohta näette, kuulette, tunnette. Laittakaa volat ihan täysille, risutukaa alastomaksi, sauerkrautti anukseen. Nyt se ei tunnu läheskään niin pahalta, koska mä itse tein sen mun vihatulle vihamiehelle. Eli rakastetulle vihamiehelle. Vimsarille. Näin on. Mut siis, niin, siis tälleen loppusanana. On se kivaa. Se on kivaa. Se on hauskaa tommoista. Uskon. Antaa vähän läpsykankkuu saksalaisille ja tunkee vähän sauerkrauttia ja... Rammstein soimaan ja se on kivaa. Kyllä tätä niinku silloin tällöin tulee pelattua. Mä oon tosi pieni eris pelaan tätä, mutta kyllä mä pelaan tätä, tuu pelaamaan jatkossakin. Nyt kun sais vaan perikille paremman tietokoneen, niin ehkä vasta se voi striimatakin. Ehkä mä pöllin tän Sebun koneen tästä näin. Eikä. Striimaan omalla koneella ja pelaan Titanfallia sillä. Kyllä se näin on. Titanfall on ihan kiva peli. Titanfall on videopeli, jossa ammutaan saksalaisia pyllyyn. Ainakin meikäläisen mielipide on vaihtunut. No joo. Niin kuin siitä varaslähöstä ja muusta lähtien. No siis katsotaan. Päässyt jyykeemään tätä enemmän ja saanut vähän tätä itemiä auki. Kyllä. Semmoinen on Titanfall. Kyllä. Ottakaa sitä. Terveisiä Vimsorille. Sori.
Charlie is under attack. Control transferring to pilot. We're at 25% of our mission goal. Let's keep it rolling.